Moi! Tervetuloa katsomaan uutta videota. Mä oon täällä tänään Torin kanssa. Ja jos te seuraatte mua somessa, niin te olette ehkä huomanneet, että siellä on ollut kuvia ja videoita, joka näyttää siltä, että mä olisin käynyt plastiikkakirurgisissa leikkauksissa. Tänään te pääsette tällä videolla kurkistamaan tämän meidän källin kulissien taakse, miten me tehtiin tää luukki mulle. Toni on ihan superhyvä meikkaamaan ja maskeeraamaan. Sä teit musta joskus mummunkin. Joo, mä oon tehnyt kaikkea yhdessä ja kyllä. Tällä kertaa tämmönen källi teille. Kyllä, ja siis tässä vaiheessa kun me aloitetaan, niin ihan super mielenkiintoista nähdä, että kuinka hyvin tää menee läpi. Mm. Koska mä oon källännyt teitä vaikka miten, mä oon källännyt feikki tatuoineilla ja feikki lomamatkalla ja... Joo, ja sit just ne kaikki TikTok-präikit ja kaikki kyllä, tämmöset. Kyllä, eli jos te menitte tähän lankaan, niin kommentoikaa alle, ja jos ette menneet lankaan, niin kommentoikaa sekin. Ja muistakaa myöntää, ei saa huijata. Eiköhän aloiteta. Yes, aloitetaan. Me ollaan oikein panostettu tähän prankkiin, kuten aina. Ja mä tilasin itse asiassa eBaystä tällaisen niin kuin potilaan... Miks tätä sanotaan? Niin semmonen kaapu, mihin ne potilaat kääriintyy. Joo. Niin mä saan nyt sitten tällaisen päällä. Ja sit me ollaan käyty hakea ihan siis ihoteippiä, sideharsoa, vahaa, mistä me muotoillaan sit vähän nenää. Ja sitten tekoverta. Et muistakaa, että tässä on kaikki sit niinku tekoverta, et me ei mitään niinku oikeeta juttuja täällä tehdä. Et tää on siis kaikki vaan ihan maskeeraamista. Joo, mulla on tällä hetkellä ihan puhdas naama. Katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Oh, tää näyttää aika pimeältä, mutta tässä on tosiaan tää meidän maskeerauspiste. Täällä on nää meidän kaiken maailman jutut, mitä me ollaan hankittu. Ja eiköhän aleta kuule, meikka. Töihin. Kiva toi mun kuivausteline. Ei vitsi. Siis mä näytän tällä hetkellä ihan noita akalta. Siis Toni just sanoi, että mä alan näyttää tähän Voldemortilta. Mut siis, mielipiteitä? No niin, tässä taas vähän väliaikatiedotetta. Niin me ollaan nyt laitettu tätä teippiä mun nenään. Sitten tuolla on alla sitä vahaa. Me pilotettiin myös mun kulmakarvat. Ainoa mikä on vähän semmonen epäilyttävä juttu on nämä mun ripsien pidennykset, jotka mä kävin just toissapäivänä fiksaamassa, niin mulla on nyt oikein tuuhet nätit ripset. Derja ei suostunut sen, että mä nypin yksitellen pois. Se olisi ollut ehkä vähän liikaa. Siis mä näytän ihan sairaalta. Eihän tällaista voi YouTubeen julkaista. Seuraavaksi laitetaan verta tohon mun nenän alla olevaan haavaan. Ja toi on kutittu. No niin, nyt me laitettiin mulle myös tää sairaalakaapu päälle. Ainoa mitä mä rupesin miettimään, että miksi mulla olisi sairaalakaapu päällä kotona. Mutta yritetään ehkä vielä lavastaa tota takaosaa silleen, tai siis sitä takaosaa, kun mä otan noita kuvia, että se näyttää siltä, että mä en ole ehkä kotona. Eli laitetaan vähän valkoista lakanaa ja jotain. Ja nyt näette tosiaan tän mun valmiin lopputuloksen. Siis mun mielestä tässä tuli niin upea. Kiitos Toni. Siis tää on ihan superhieno. Perfect. Ai sattuu! Eiks niin? No niin, me tehtiin nyt Toninkaan tää viritelmä tähän, joka näyttäisi ehkä toivon mukaan vähän sairaalapediltä. Yritetään sillä tavalla, että toi mun sängyn pääty ei näy. Ja soitetaan ekana nyt mun frendeille FaceTime-puheluun, otetaan niiden reaktiot ja sit seuraavaksi siirrytään someen källäämään teitä. Mitä vii? Mä kävin nenäleikkauksessa. What? No way. Onks paha? What? Wait, what? Kyllä sä tiedät, kato turkkilaisilla on yleensä aika iso nenä. Ei se ollut iso enää. No ei oo enää. Et sä oo itsekään. What? Missä sä oot nyt? Mä oon täällä sairaalassa. Ihan, että sä kävisit Suomessa muuten kanssa kävisit. Mä kävin Dr. Alibaballa. Uskoitsä? Ei, vitsis! Uskoo vähän sen. Eiks näytä ihan aidolta? Näyttää, mitä ihme. Hello. Mitä vittua sä oot tehnyt itelläs? Mä olin nenäleikkauksessa. Älä vittu jaksa, ihan oikeesti.
Joo, se sattuu ihan sikana. Ootko tosissas? Herra Jumala. Voit sä tulla ostamaan, voit sä jossain tulla hakemaan, tai siis ostaa mulle ruokaa? Mä oon täällä mökillä, muuten no. Kyllä. Sen takia mä en kato päässyt sinne mökille, kun mulla oli tää leikkaus. No eikä ole, mä koetan Toninkaan YouTube-videon. Hello! Siis uskoit sä? Joo, mä olin vaan silleen, että mikä ihme olis tää. Yes! Ensimmäinen ihminen uskoo! Voi yllätä enää, että tässä elämä olisi mikään. Oh my fucking god! Mä kävin leikkauttaa mun nenän. Paskan vitut, sä valehtelet. Ei oikeesti, Henny. Siis sen takia mä en tullut eilen sinne juhliin. Delia, mitä? Joo. Mä kävin Plastic Surgery Centerillä. Etkä käy nyt, toi on meikkiä. Toi on 110% meikkiä, lopeta. Terja, mitä? Oho! Noni, täti on laittautunut. Joo. Sattuu ihan hirveästi puhua. Ei ku, siis eikö toi oo se sun YouTube-video? Siis eikö toi mene kellekään läpi? No ei toi nyt kauhean aidolta näytä. Mulla se meni läpi. No näyttäähän! Mulla meni läpi. Niin, siinä sä kuulit. Miks kukaan vastaa meille? Don't be fucking rude! Täällä ollaan kivuista. Mä olen täällä tuskissani ja kukaan ei vastaa. No, ei tässä varmaan auta sitten kun siirtyy seuraajiin. Me otettiin myös mun IG-storya varten tämmösiä kuvia, ja nyt kun katsoo, niin tää näyttää ihan sairaalalakanoilta. Ja mä ajattelin kirjoittaa tähän jotain, että rakas tuli tsemppaamaan. En kyllä tiedä, pääseekö sinne huoneeseen edes kukaan oikeesti, varsinkaan näinä aikoina, mutta siis mun mielestä tää näyttää niin aidolta. No niin, nyt me ollaan saatu purkkiin aika lailla kaikki matsku, mitä me tarvitaan tästä itse luukista ja mahdollisimman monen reaktiot, jotka olisi ehkä saattanut uskoa, mä en osaa enää puhua tänään. Mutta tota niin, seuraavaksi aloitaan puistelemaan näitä ja katsotaan, että saadaanko me nämä kaikki pakkelit irti mun naamasta. Vähän pelottaa. Nyt mä oon matkalla erääseen helsinkiläiseen plastiikkakirurgiaklinikkaan, vai miksi sitä sanotaankaan, sairaala, lääkäri. Ja tota niin, mä otan sieltä sellaisia storeja, jotka tulee sit näyttämään mun instassa siltä, että mä oisin menossa sinne leikkaukseen. Mä oon ihan punainen, koska täällä on niin kuuma, täällä on varmaan 35 astetta sisällä, sen takia mulla ei myöskään meikkiä. Mutta tosiaan, nyt mä aloitin tänä aamuna vihdoin ja viimein tän prankin teille seuraajille. Ja mä laitoin tän ekan kuvan mun storyin ja snappistoriin. Ja se, mitä mä en tässä ollenkaan tullut ajatelleksi, oli se, että ihmiset on oikeesti huolestuneita, koska ne ei oo ymmärtänyt, että mikä leikkaus tässä on kyseessä. Vaikka mä itse heti hoksaisin sen tästä ekasta kuvasta, niin kaikki ei välttämättä ymmärrä. Niin nyt mun pitää oikeesti tosi äkkiä julkaista tosta itse naamasta kuvat, niin jengi olettaa, että mä oon käynyt just niin kun tekemässä kauneuskirurgiaa, eikä silleen, että mulla on tyyli jotkut sisäelimet rikki. Taas vähän tilannepäivitystä. Mä laitoin siis aamu 10:00 ton ekan kuvan ja kello on nyt 2:30. Ja mä sain vasta nyt ensimmäisen kommentin, että onks tää pränkki. Eli kaikille muille on mennyt tää läpi. Mä oon saanut oikeesti varmaan tuhansia viestejä joka sovelluksessa. Ja kaikki kyselee, että mitä on tapahtunut ja lähettelee tsemppiä ja muuta. Mutta nyt ainakin yksi ihminen alkaa olla mun jäljillä. Siis apua. Tää on lähtenyt ihan käsistä. Siis näitä kommentteja vaan tulee ja tulee ja tulee. Selkeästi TikTokissa on huomattu, että tää on källi, mutta vähän vanhemmille seuraajille ja mun oikeille frendeille tää menee läpi. Se on tosi jännä. A few inches later. Nyt mennään tiistaissa ja tää on toinen ja toiseksi viimeinen päivä, kun tää mun pränkki jatkuu. Ja otetaan täältä taas vähän väliaikatiedotetta. Tähän mennessä mun TikTok-aiheesta on katsottu
111 000 kertaa. Ja tässä on 10 600 tykkäystä ja 622 kommenttia. Ja TikTok on selkeästi se sovellus, missä jengi huomasi eniten sen, että tässä on kyseessä pränkki. Mulla tapahtui tässä myös pikku moka. Ja tuossa TikTokissa näkyy ihan sekunnin ajan myös toi mun sängyn pääty. Niin siitä aika moni bongas sen. Mut Instagramin puolella 99% ihmisistä meni tähän lankaan, tässä on puhuttu eri keskustelupalstoilla. Ja olin ollut, musta tuntuu, että tää kyllä meni suurimmalle osalle läpi. Ja tää pränkki ja tää koko video sai mut tosi paljon miettimään pintaa syvemmälle. Nimittäin tää nenäleikkaus on ollut oikeasti sellainen asia, jota mä oon pyöritellyt mun mielessä ihan tosi nuoresta saakka. Ja mua on kiusattu mun nenän takia ja se on ollut mulle nuorempana tosi iso epävarmuus. Siitä ei ole montakaan vuotta, kun mä oikeasti vakavissani harkitsin sitä, että mä olisin mennyt sen tekemään. Ja se palaute, mitä mä nyt viimeistään tältä videolta sain, niin on saanut mut vaan entistä itsevarmemmaksi siinä, että mä tykkään mun nenästä. Tän videon myötä mä haluan myös rohkaista teitä kaikkia olemaan just sellainen, kun te itse ootte. Rakastakaa itteänne sellaisina, kun ootte. Ja jos te kumminkin haluatte tehdä jotain tällaista muutosta itsellenne, niin tehkää se täysin teidän oman itsenne takia, eikä sen takia, että joku muu on sanonut sulle, että sun pitäisi muuttaa jotain, koska ne on tyhmiä. Älkää kuunnelko niitä. Ja mä haluan myös kiittää kaikkia. Okei, tää alkaa kuulostaa jotain Oskarin puhelta. Mutta tää oli oikeesti niinku, tää palaute, minkä mä sain, niin kosketti mua oikeesti tosi paljon. Ja mulla tuli niin hyvä fiilis eilen illalla, kun mä luin näitä kommentteja, että mulla tuli ihan itku. Ja kiitos oikeesti kaikille, että te saitte mut rakastamaan mun nenää entistä enemmän ja luopumaan lopullisesti näistä ajatuksista. Ja joo, mä otan vielä muutaman hauskan loppukevennyksen tähän. Hauskimmat kommentit tuli ehdottomasti siitä, kun jengi spekuloi tota mun tota maskeerausta, miksi mulla on otsassa teippiä, miksi mulla on toi harso pään ympärillä sun muuta, ja sitten tietenkin tosta mun sairaalasängystä. Näitä oli oikeesti tosi huvittava lukea, kun jengi niinku ihan tappeli näistä, että tota, mitä tällä tapahtuu, mutta mun mielestä loppujen lopuksi toi oli kyllä tosi hyvin maskeerattu, eli vielä super iso kiitos ja shoutoutti Tonille tämän videon toteuttamisesta, ja mä puhuin myös Neton kanssa, ja se itse asiassa kommentoi mulle TikTokiin, mä en ollut ihan varma tosta aluksi, että oliko toi sarkasmi, että lähtikö se siihen prankkiin mukaan vai menikö se sille läpi. Mutta se tuli laittamaan mulle myös näpissä tosta lisää viestiä. Ja siis tosi moni mun kaveri meni tosiaan tähän lankaan. Eli te negatiiviset siellä, niin edelleen kyllä on suurin osa ihmisiä, jotka menee näihin mun prankkeihin, kumma kyllä. Jes, jos sä katsoit tämän videon tänne asti, muista kommentoida tämän videon salainen sana tonne alas, joka on källi. Ja täältä tulee edellisen salaisen sanan shoutit, eli Fiona Fitket kommentoi hammastahna, ja tää oli tosi hyvä. Ihana kuulla, että tykkäätte näistä mun videoista. Mä lupaan, että mä en nyt vähän aikaa pränkkäile teiltä, vaan mulla on tulossa ihan muunlaisia videoita tässä lähiaikoina. Joten jos et sä oot tilannut mun kanavaa, niin nyt kannattaa ehdottomasti tilata se tuolta, niin saat aina sitten uudesta videosta ilmoituksen. Jes, me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Bye. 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 Bye.